Tervetuloa takaisin. Haluaisin tässä vaiheessa muistuttaa, että siellä me ollaan yritetty minimoida paperin määrä, eli esitykset päivän aiheesta on siinä muistikortti kautta tikulla. Mutta siellä on kuitenkin palautelomake, joka toivotaan oikein nöyrästi, että täyttäisitte sitä, koska halutaan kehittää konseptia, halutaan oppia ja ainoa tapa oppia on saada palautetta. Me halutaan jatkossakin mennä tällä samalla konsortiolla eteenpäin, järjestää uusia tilaisuuksia, ehkä siellä sitten korjata niitä virheitä, mitä ehkä nyt on tapahtunut. Erne Kangas jatkaa meille. Me niin kuin sanoin, että päästään vähän niin kuin vauhtiin tuon elämyksellisyyden ja megatrendien kanssa. Vielä kuitenkin otetaan sitä, että meillä pitää olla dataa, meillä pitää olla faktaa, jotta voidaan. Eli meidän pitää mitata, meidän pitää tietää, eikä luulla niinkään paljon asioita, arvailla. Ernen jälkeen jatkaa sitten M3 Activatilta Markku, ja mennään vielä enemmän, päästään siihen tuohon päivän isoimpaan agendaan elämyksellisyyteen, mutta edelleen vielä tietoa pitää olla, että päästään eteenpäin. Erne, ole hyvä. Kiitos Matti. Kuten otsikossa sanotaan, tiedä enemmän, luule vähemmän, ja sitä tässä koetetaan sitten hiukan perata. Otetaan tuohon. Mirasysistä ihan lyhyesti. Mirasys on 15 vuotta vanha organisaatio tai nuori organisaatio teini-iässä. Eli finnit pinnassa ja puberteetti iskee, mikä ei ole kivaa ja aina pitää keksiä jotain uutta, niin niinhän mekin keksitään uutta. Mutta talo on toiminut tämän ajan videohallintaohjelmistojen ympärillä, kehittänyt niitä. Suomalainen talo, lähtenyt vuonna 1997 liikkeelle, kehitti vanhan kunnon VHS-järjestelmän tilalle tuonne kaupan maailmaan ja pankkimaailmaan, eli videovalvonnan ympärille uuden teknologiaa, eli pantiin vallan kuvaa ja liikkuvaa kuvaa PC:lle. Siitä lähti business liikkeelle. Ja tänä vuonna, tai tällä hetkellä meillä on sellainen 500 000 – 600 000 kameraa, jotka on kytketty tämän lisenssin kautta erilaisiin järjestelmiin. Osa on valvontaa, osa on vähän muuta. Mutta se, mistä tässä tänään puhutaan, on enemmän siitä, että miten vastaavalla teknologialla voitaisiin käydä tai selvittää enemmän, miten asiakas toimii erilaisessa tilassa, miten asiakas käyttäytyy, miten se tieto saadaan kerättyä. Mittaaminenhan kuitenkin on aina vähän semmoinen niin kuin avainsana monessa paikassa. Se, mitä on tapahtunut, ja tämä on tämmöistä tutkittua tietoa, niin asiakkaan käyttäytyminen, siis tapa toimia, on muuttunut viimeisen 20 vuoden aikana aika paljon. Ihan tutkitusti voidaan sanoa, että asiakasuskollisuus on laskussa. Ainakin mun lapsuudessa kaikki urheiluvälineet ostettiin samasta kaupasta. Mentiin siihen samaan ostarin kauppaan, ja oli se fillari, lätkämailla, tai no silloin ei skeittilautoa vielä ollut, mutta jotain muuta, niin ostettiin samasta paikasta. Tänäänhän se ei näin toimi. Asiakkaalla toki on uskollisuus tai CRM ja näitä kanta-asiakkuuskortteja, lojaltia, sieltä saadaan tietoa paljon, mutta todellisuudessa asiakkaat kuitenkin browsaa tuotteita eri puolelta. Ne käy useissa kaupoissa, ne käy netissä, ne vertailee hintoja ja tutkii sitä kautta, että mistä olisi edullisinta ostaa. No sitten se asiakkaan rooli on olennaisesti muuttunut. Asiakkaat haluaa nykyään osallistua. Ne haluaa luoda omia tuotteitaan, virittää, tuunata niitä, ja sitten ne haluaa vielä muokata omia palveluita. Esimerkiksi varmaan suuri osa käyttää jotain Finnairin lipunvarausjärjestelmää, niin siellähän susta kysytään kaikenlaista tietoa, ja sä saat sitten aina sen käytäväpaikan ja mitä kaikkea tällä tavalla. Eli sä itse rakennat omaa palvelua. Netti on tuonut tätä. No sitten tietysti netti itsessään kiristänyt kilpailua, eli tuotteiden ja hintojen vertailu on hirveän paljon helpompaa. Ja siitähän seuraa sitten se, että ihmiset meneekin käymään tänä päivänä kaupassa, ja se kauppa on niille showroomi. Ne menee katsoa siellä tuotteita, ja sen jälkeen ne on siellä hetken aikaa, sovittelee vehkeet ja lähtee kotiin, ja sen jälkeen tilaa netistä. Mutta tässä on se juttu. Jos se asiakas sieltä kivijalkamyymälästä karkaa, niin monelle kivijalkamyymälän tai myymälän pitäjälle se on se iso haaste. Se voi olla, että se ei tule koskaan takaisin. Joten siitä lähtien sun pitäisi ymmärtää sen asiakkaan
koko sitä tapaa toimia ja miten se siellä tilassa käyttäytyy, jotta sä voisit suunnitella, rakentaa sille palveluita siellä myymälässä, jotka aktivoi sua tekemään päätöksiä ja sä voit sille asiakkaalle myydä niitä tuotteita. Jos et sä tätä kykene tekemään, niin on iso riski, että ei pärjää. No, ymmärretäänkö sitä asiakkaasta oikeasti? Tästä voidaan todeta, että tutkitusti 80% toimijoista sanoo, että kyllä me tarjotaan ihan loistavaa asiakaspalvelua. Meillä kun asiakas tulee, asiakas on kuningas, näin se on. Ja sitten kun niitä asiakkaita haastatellaan, niin 10% siitä sanoo, että no niinhän se on. Loput ei ole ihan samaa mieltä. No, tässä pitäisi sitten päästä ehkä vähän korkeamman tason tietoa, jos näin voi sanoa. Et tietysti tulee myynnistä dataa koko ajan. ERP- ja POS-järjestelmät kertoo ihan tarkalleen, mitä on myyty ja miten tavara liikkuu. CRM:stä tiedetään asiakkaan uskollisuus, jos se sitä CRM-korttia tai sitä lojaltikorttia, mitä kanta-asiakkuuskorttia näyttää. Jos se ei näytä, niin sitten ei tiedetä. Mutta se, mitä ei käytännössä tiedetä, on se, että miten se asiakas toimii siellä myymälätilassa ennen kuin se päätyy kassalle. Mitä tavaroita se on katsonut siellä, montako kertaa se on pysähtynyt jollakin määrätyllä tuotealueella, montako tuotetta se on koskettanut. Sitä ei vielä ainakaan toistaiseksi järjestelmistä ole löytynyt. Tuossa on vähän informaatiota ja pohjakuvaa asioista, joita me tutkittiin ja kysyttiin ja haastateltiin Suomessa toimivilta organisaatioilta. Niitä oli kohtuullinen nippu. Meillä oli semmoisia innovointisessioita ja siellä käytiin läpi aika paljon sitä, että mitä olisi kiva tietää, mitä mä en tänä päivänä tiedä. Ja jos lähdetään liikkeelle tuolta oikealta reunalta, niin siellä on ehkä enemmän asioita, jotka kiinnostaa brändejä, brändin omistamia myymäläitä, sen tyyppistä toimintaa. Ja siellä on nyt esimerkiksi, että ketkä ostaa, ihan siis, että mies, nainen, ikäryhmää edustettuna, miten tuotetta X ostaneet käyttäytyy myymälässä, käyttääkö ne paljon aikaa, painaako ne suoraan tuotteen luokse, ottaa sen kyytiin vai miten ne toimii siellä. Kauaksi ne viettää aikaa jollain alueella. Ja vastaavasti samat tiedot siitä, jotka ei osta. Sen lisäksi tietysti kiinnostaisi tietää vielä, että tai ainakin näillä organisaatioilla oli kiinnostus tietää, että no mitä niillä on ostoskorissa, jos siellä ei ole mun tuotetta. Ja sen lisäksi ehkä vielä semmoinenkin tieto, ainakin joissakin ympäristöissä, että mihin asiakas lähtee seuraavaksi, jos ei se ostanut meiltä mitään, niin mihin se suuntaa. No sitten tuo myymälän ulkopuoli ja tämä vasen puoli täällä, niin tämähän on semmoista tietoa, että paljonko sulla tulee sitä väkeä sisään, mikä se pulliprosentti tuolla on. Että sulla kulkee siitä myymälän edestä väkeä, mutta kuinka moni tulee sisään? Mikä siihen vaikuttaa? Teet sä jotain aktiviteetteja, jotka vaikuttaa siihen? Jaatko flyereita? Onko sulla jotakin digitaalisia vehkeitä, jotka kiinnostaa niin paljon, että asiakas tulee sisään? Tai sitten ihan se näyteikkunan toimivuus. Että onko siellä jotain, joka vaikuttaa? Ja tätäkin pystytään mittaamaan. Eli jos näyteikkunassa pyörähtää määrätyyppinen mainos pintaan, niin kääntyykö asiakas kannallaan tai potentiaalinen asiakas kannallaan päättääkin mennä sisään ja lähtee kävelemään myymälään sisään. No itse myymälätila on sitten taas oma lukunsa tietenkin, koska sieltä tulee jo ihan puhtaasti reitit ja se liiketilan toimivuus. Ja se on tietysti sen kaupankäynnin kannalta tärkeä asia, se on tuotteiden sijoittelun kannalta, ja sieltä tietysti pitäisi löytää sitten niitä hotspotteja ja coldspotteja, että sellaisia, tai coldspotteja ei saisi olla, mutta ainahan niitä väkisin tulee. No sitten miten ne asiakkaat toimii siellä myymälän eri alueilla. Reagoiko asiakkaat johonkin aktiviteetteihin? Voidaanko sitä mitata? Toimiiko äänimainonta, eikö toimi äänimainonta? Tämän tyyppisiä asioita jollakin alueella. Ja sitten lisää ristiinmyynnin tukeminen. Tuotko joitakin tuotteita, joita yleisesti kysytään jollekin tuotekiinnostusalueelle, ja tuot sinne lisää tuotteita, ja katsot, lähteekö se myymään vai ei. Koska jos sä teet tämmöisen liikkeen ja myynti lähtee kasvamaan, niin todennäköisesti tällä asialla silloin on vaikutusta. Ja tätähän sä haluat sitten mitata, että kuinka se toimii. Sitten tuo viimeinen asia on ehkä se kaikista haasteellisin, koska siellä tulee kaikista eniten tämä juridiikka vastaan. Kaikessa tässä tietysti, kun puhutaan kuvasta, niin juridiikalla on oma osansa, mutta tuolla on kaikista rankimpaa tuon henkilöstön seurannan osalta, että mitä siellä voi tehdä. Ja tosiasiahan saa, että henkilöstöhän ei saa kuvata, ellei saa erikseen lupaa. Ja sitten siellä ehkä pois lukien on tämmöiset kassatoimihenkilöt, joiden turvallisuussyistä tätä tehdään. Mutta kuitenkin siellä kiinnostaisi tämmöinen asiakaspalvelutilanteiden mittaaminen esimerkiksi ajallisesti. Että kauaksi joku asiakaspalvelutilanne kestää.
Ja sitten tietysti se, että kuinka monta kertaa meidän myyntihenkilö sattuisi päivän aikana törmäämään potentiaaliseen asiakkaaseen, varsinkin vähän isommassa tilassa. Pienessä myymälästä ei tietysti ole ongelma, mutta otetaan nyt vaikka rautakauppa. Et se on aika mielenkiintoista tietoa, jota tämmöistä haluttaisiin. Tämä oli se, mitä niin kuin kiinnostuksen kohteita olisi. No, tässä on sitten erään kansainvälisen tutkimusyrityksen ajatuksia ja näkymiä siitä, että miten tulevaisuudessa voidaan selvitä. Ja ihan ensimmäiseksi se lähtee siitä, että pidä strategia tuoreena, kehitä asiakaskokemusta myymälässä, se on ihan selvä juttu, varmista henkilöstön osaaminen ja sen kehittyminen. Totta kai tärkeitä asioita. Sitten tullaan mielenkiintoiseen asiaan, joka on niin kuin tulevaisuuden asia, mihin mä uskon ihan täysin. Yhdistä fyysinen ja virtuaalinen kauppa. No, virtuaalista kauppaa, siis web-kauppaa, Amazonia ja kaikki näitä voidaan mitata. Jokainen klikki jää jälkeen ja sen takia se sulle tarjoaa sitä kirjaa, kun sä viimeksi kävit katsomassa sitä maantiedon kirjaa tai jotain nähtävyyksiä Madeiralta, niin tulee yllättäen vähän samanhenkisiä kirjoja tarjolla. Mutta se on ihan selkeä, että se tulee. Mutta sun pitää pystyä myös mittaamaan fyysisessä tilassa sitä asiakaskäyttäytymistä. Ja sitä me tehdään, me todennetaan. Tuossa on vähän muutama mallikuva, ihan tämmöisiä pieniä esimerkkejä. Eli otetaan kauppa. Siellä on haluttu tutkia määrättynä aikana määrätty määrä ihmisiä. No, tämä kertoo siis sitä, että tämän verran tulee väkeä sisään. Hyvä lähtötieto. Sitten aletaan katsoa reittejä. Ja tuolla on nyt 4 kappaletta semmoista yleisesti kuvaavaa reittiä. Eli siellä on arvioiva, eli ehkä semmoinen normaali asiakas, joka vähän etsii tuotteita ja vähän tutkii, katsoo tuotesisältöä, onko suolaa, onko rasvaa, onko e-aineita, mitä kaikkea pitää sisällään. Sitten on tuommoinen nopea nouto. Mä käytän tästä termiä, eikä ole maksettu mainos, mutta tämä on Heinzin ketsup, noin ajatusmaailmallisesti. Et kaikki, jotka käyttää Heinzin ketsuppia, niin ne menee ja ostaa sen tolleen, koska sitten ei hirveästi verrata. On siellä muitakin tuotteita, kun tuo Kati katsoo mua tolleen. Mutta sitten on tuommoinen läpikulku, jossa ihmiset ei pysähdy hyllyn väliin ollenkaan. Mutta tämäkin olisi kiva tietää, koska jos sulla on hirveän iso prosentti myymälässä tällaisia, niin sittenhän siihen täytyy tehdä jotain aktivointia, jotta se myymälätila olisi järkevää. Ja sitten on tämä viimeinen, joka on vähän hukassa, eli tuolla reunassa. Et reitti on aika mielenkiintoinen. Tuossa tietysti voidaan miettiä, että mitä kaikkea siinä tapahtuu, kuunnellaanko kotoa kännykästä ohjeita, mitä piti ostaa tai mitä siinä tapahtuu, mutta tätä voidaan jäljittää. Ja näistä kaikista, jos näitä on, oliko siellä 4600 ihmistä tuli hyllyväliin, niin näistä jokaisesta jää tällainen reitti. Ja tästä reitistä rupeaa löytyä sitten mielenkiintoista dataa. Noi pienet numerot tuolla ja pysähdykset tuolla, ne kertoo kauanko asiakas on ollut pysähtyneenä kyseisellä paikalla. Ja se pysähtyminen on ihan avainasia, jos lähdetään mittaamaan, mitä asiakas huomaa tai näkee. Sillä tavalla, että se vaikuttaa. Tuossa on esimerkki isommasta tilasta. Tämä on itse asiassa yhden kauppakeskuksen pohjakerros, jossa nyt on trafiikkia. Sitä voidaan mitata tällä tavalla, että sulla on kameroita ton verran ja sen jälkeen sä tiedät jo paljonko sulla on väkeä mihinkäkin aikaan päivästä missäkin tilassa. Sitten tietysti jos mennään ihan tuonne myymälöiden päälle, tuossa muutaman kohdalla pitää, niin voidaan mitata, että paljonko myymälöihin, mikä niiden pulliprosentti tuommoisessa tilassa on. Eli tämä toimii kauppakeskustasolla tällä tavalla ja tuosta on ehkä hyvä esimerkki, tuommoinen rullaportaiden juttu. Tämä on otettu kuvan päälle. Sen jälkeen sä pystyt laskemaan noiden viivan kautta, paljonko sulla tulee väkeä niistä ylös ja kumpaan suuntaan ne lähtee. Taas lähtee se kiinnostusprosentti, mutta tämä tulee kuvan pohjalta. Eli tämä on ihan faktaa, nämä henkilöt voidaan siitä laskea hyvin tarkasti. Tämä tietysti kertoo sitten esimerkiksi kauppakeskusmaailmassa, että kun siellä on aina isoja haasteita, niin kuin varmaan tiedätte, en tiedä onko yhtään kauppakeskuksen edustaja paikalla, mutta siellä on kuitenkin haasteet, ne tilanteet, jotka on aina siellä vähän sivussa. Niin miten sä myyt niitä? No, niitä voisi myydä sillä tavalla, että niitä lähdetään tuomaan esille jollain aktivoinnilla. Mutta jotta se asiakas, joka harkitsisi menevänsä, siis tarkoitan nyt sitä vuokralaista, joka harkitsisi menevänsä siihen tilaan, niin se haluaisi jotain evidenssiä, että imeekö se oikeasti se paikka, tuleeko sinne niitä ihmisiä, että miksi mä maksan siitä itäkin vuokraa. No, tämä on kauppakeskukselle ihan käypäinen työväline sanoa, että okei, me tiedetään, että siellä on näin paljon ihmistä, jopa siellä peränurkassa, vaikka se ei sun mielestä houkuttelevalta näytä. No, tuossa jo käytiin, niin kuin mä sanoin, mä uskon verkkokauppaa ja fyysisen kaupan yhdistettävyyteen, että se tulee aikanaan. Siellä on, niin kuin mä sanoin, siellä on varmasti tämmöistä tietosuoja ja anonymiteetin kanssa vähän haasteita, mutta kyllä se tulee eteenpäin.
Mutta se, mitä me koitetaan tehdä, on tästä fyysisestä myymälästä ihan samaa tietoa ja jopa vähän tarkempaakin käyttäytymisenkin osalta verrattuna tuohon digitaaliseen tai verkkokauppaan. No tietysti se, että kuinka monta ihmistä, kauanko ne viettää milläkin alueella, ikä, sukupuoli, jopa se hymyileekö ne. Saadessaan palvelua esimerkiksi. On kiva tietää, että onko minulla hymyileviä asiakkaita. Sitten mitä ne näkee. Ja nyt on esimerkiksi täällä, että jos vaikka aktivoidaan, sanotaan tämmöistä digital signagea, missä on taustalla soittolista, jossa on mainoksia. Leikitään nyt vaikka tämmöinen perinteinen ruokakauppa. Ja sitten tämmöinen keski-ikäinen mies, niin kuin minä, tupsahtaa paikalle. Näen siinä jotain houkuttelevaa mainosta, mä tuun vähän lähemmäksi, niin kappas siihen pyörähtää vaikkapa suosikki olutmerkkini, niin sanottu pahvilaatikkotarjous. Ja minä kun olen huono kieltäytymään tarjouksista, niin niinhän siinä käy, että otan pari askelta siihen suuntaan. Niin tämä voidaan kaikki mitata. Me tiedetään, kuinka monta minun ikäistäni miestä tulee paikalle, kuinka moni siihen pysähtyy ja kuinka moni ottaa ne, ei harha-askeleet, vaan määrätietoiset askeleet siihen suuntaan, mistä kyseinen tuote löytyy. Ja vielä sitä voidaan tietysti seurata sitä reittiä vähän pidemmällekin. Mutta tämä on esimerkiksi yksi mahdollisuus. Ja sitten ihan puhtaasti tämmöinen OTS, että kuinka monta pysähdystä sulla sillä alueella on, että sä oikeasti voit tutustua tai nähdä jotain. Nyt mä en tarkoita sitä, kyllähän ihminen voi nähdä, jos se kävelee, niin näkee kylttejä joka puolella, mutta sillä tavalla, että sä katsot ja rupeat pysähtymään, niin silloin on vähän isompi merkitys kiinnostavuuteen. Tässä on esimerkki myymälä. Ja tämä nyt äsken oli semmoinen isompi tila, nyt ollaan myymälässä. No tuossa, että mitä sieltä voidaan analysoida käytännössä, laskea, ja sitten mihin tätä tietysti tietoa voidaan myöhemmin käyttää. Mutta lähdetään ihan asiakkaiden lukumäärästä, aika, millä alueella, jos me otetaan vaikka tästä piirretään tämmöinen joku area of interest, niin me voidaan se tallentaa, ottaa se kuva sieltä ja analysoida se. Mutta se, mikä tässä on parasta, kun se kerran tallennettu, sä voit muokata sitä tilaa, mitä sä halusit analysoida. Eli sä voit ottaakin siitä vähän pienemmän kohdan. Sä voit vähän isontaa. Ja sä otat koko ajan sitä siitä samasta datasta. Eli jos mä otan eka hyllyvälin, sit mä haluankin laajentaa, leventää sitä hyllyväliä vähän pidemmälle, niin mä ajan vaan sen datan uudestaan ja saan siitä heti lisää tietoa. No okei, no nyt mulla olikin, että tämän verran oli pysähdyksiä, kun mä muistin ottaa vaikkapa tämän sanotaan vaikka vehnäjauhoalueen mukaan, vaikka nyt elintarvikaupassa. Sama toimii tietysti vaikka vaatekaupan puolella. Mutta me pystytään sitä samaa materiaalia ajamaan useamman kerran ja päästä tarkempaan tietoon. No sitten se pysähdysten kesto ja lukumäärä, josta syntyy itse asiassa se heatmappi. Ja mä ehkä otan tästä tämmöisen pienen esityksen, kun täällä on. Uskaltaakohan tätä ottaa? Eikä edes kaadu. Otan se tähän näin. Kuinka moni tietää, minkälainen on heatmappi? Eli tekee sitä, että mittaa paljonko ihmisiä on jossain. Ja uskalla väittää, että 95% niistä on sellaisia, että jos mulla on tässä tämmöinen alue, käytävä vaikka kulkusuunta näin, niin tämmöisen heatmappi on kutakuinkin tämmöinen. Eli kuuma alue on tossa noin, eikö niin? Koska ihmisvirta kulkee tossa. Ja tätä voi mitata monella eri tavalla ja sitten se on vähän kylmempää tällä puolella. Otetaan tähän näin, ei tällä puolella. No tämä on ihan totta. Tämä on esimerkiksi Euroopan alueella kaikkialla muualla paitsi Englannissa totta. Englannissa se on vähän toisinpäin. Mutta eihän tämä kerro heatmapista, tämä kertoo people flowsta. Eli se, että miten se väki kulkee. Mutta sitten tulee heatmappi vasta. Kun meillä on tällaista tietoa. Eli mihin ihmiset pysähtyvät, missä ne selaa tuotteita, missä ne koskettaa tuotteita. Tämähän kertoo ihan eri tavalla tietoa, että missä siellä on mielenkiintoa. Ja mitä isompi se hotspotti siellä on, niin sen enemmän sillä on joko ajallisia pysähdyksiä tai määrällisesti pysähdyksiä. Mutta tämä on se, mitä asiakas voi itse valita. Sitten kun raportteja ajetaan, niin voi itse määritellä, että mitä mä haluan tästä datasta kaivaa esiin. Se on se juttu, mikä on tärkeä. Tällaisella heatmapilla on merkitystä. No sitten tuotteen saamien kosketusten määrä, tuossa vähän myöhemmin tulee yksi keissi
Bergiuksen ja Anu Saarioiselta kertoo vähän tuommoista heidän kokemuksistaan, niin siellä on varmaan tästäkin vähän mainittua. Sitten sukupuoli ja ikäryhmä, niin kuin mä kerroin tuossa, on tietysti tärkeää tietää, että minkälaista väkeä sulla tulee sisään, ja on vielä tärkeämpää tietää, että minkälaista väkeä päätyy kassalle. Et jos mä tiedän, että kauppaan tulee 100 ihmistä sisään, 70 naista, 30 miestä, niin onko se jakauma siellä kassalla sama? Eli onko ostavien asiakkaiden suhde ihan sama? Niin tämmöistäkin voidaan mitata. Ja tietysti sitten tämä henkilöstö ja asiakkaiden kohtaamisten lukumäärä. No, sitä sä saat mitä tilaat, tai käytännössä, jos rehellisiä ollaan, niin se mitä mittaat. Ja sehän se homman nimi on, eli asiakkailla käytännössä on tarve mitata paljon, mutta se suurin haaste on määritellä ensin se, että mitä mä haluan oikeasti tietää. Dataahan on vaikka kuinka paljon. Ja me ollaan siihen nyt sitten rakennettu mekanismi, jolla voi sitä asiakaskäyttäytymistä analysoida, ja sä voit itse kertoa niitä määreitä, mitä sä haluat sieltä tutkia. Tuossa vielä vähän tekniikkaa. Tämä on pilviteknologiaa, eli puhtaasti tuommoinen webikäyttöliittymä, ei tarvitse mitään ihmeitä järjestelmiä tehdä. Tämä on turvallinen. Itse dataa ei varastoida, siis sitä kuvadataa, joka on aina se hankala tietosuojavaltuutetun kannalta. Mutta henkilöitä ei identifioida, ei ole tietosuojariskiä. Helposti integroitavissa muihin järjestelmiin, myynnin ohjaukseen, mihin tahansa kassadataan, mitä haluat yhdistää, niin tämä data on sinne helposti tuotavissa. Reaaliaikaista dataa, jos halutaan seurata, se on osin sitä samaa, mitä tuossa kumppanimme Ruotsista Beer Retailin porukka esitti, sinnehän me ollaan se teknologia rakennettu taakse, niin sitäkin tässä voidaan käyttää tai käytetään tässä takana, mutta se, että voidaan käyttää yksittäisen myymälän ketjuohjauksen, sä tiedät tarkalleen sitä väkimäärää. Sitten mikä tärkeä asia, kun ollaan tekemässä uutta myymäläkonseptia, suunnitellaan sen toimivuutta, niin onhan se järkevää, että se tehdään ensin yhteen paikkaan, analysoidaan se esimerkiksi tällä videokuva-analytiikan avulla, että me tiedetään varmaan, että näin se toimii. Jos ei se heti toiminutkaan, tehdään muutoksia ja sen jälkeen päivitetään se ja testataan uudestaan. Sitten kun se toimii, sitten kannattaa tehdä vähän kustannustehokkaampi rolloutti. Ja Shopper-tutkimuksiinhan tämä toimii vallan mainiosti, koska tämän N on rajaton, ei väsy, hyllyn päädyssä ei silmä lurppaa, ei mene lyijykynämerkintä väärää paikkaa, tutkii vaikka 600 asiakasta yhtä aikaa hyllyn äärellä, on se vähän tehokkaampi kuin ihminen. Niin, kysymys on aina, että kuinka voimme edetä ja varmasti hyviä ideoita tulee ja täytyy muistaa, että nämä on aina linkattavissa muihin järjestelmiin, koska edelleen se suurin haaste on mitata ja todentaa, toimiiko se mitä me ollaan tehty, mitä tahansa se ikinä onkin. Kiitoksia. Kysymyksiä? Kiitoksia Erne. En anna tilaa kysymyksille. Meillä on aikaa tuossa cocktailtilaisuuden aikana hyökätä kaikki Ernen kimppuun ja kysyä, että onko mun kuva jossain nyt sitten.